liikelaajuutta. Ja vaikka nuo liikkeet näyttää siltä, että niissä ei juurikaan mitään tapahdu, niin kyllä niissä tapahtuu. Ja sitten se huomaa ainakin, kun siellä tekee ihan tosissaan niitä jännityksiä. Huomioi, että tässä voi säädellä sitä liikkeiden intensiteettiä sillä, että kuinka suureen jännitykseen nämä hakee. Mä en suosittele, että näitä hakee täyteen jännitykseen 100 prosentin intensiteetillä sillä tavalla, että sä et ole aluksi lämmitellyt tai toteuttanut näitä harjoitteita. Eli lähdetään liikkeelle rauhassa.